Morjesta vaan kaikille. Tänään unboxataan Lovrantsen Eagle Eye kaikuluotain paketti. Ensimmäisenä tämmönen pahvinpala. Kerrotaan missä vähän lataa appia sun muita ohjeita. Sitten täällä on itse näyttö. Hiukan jotain ohjekirjaa. Elikkä Lovrantsen ohjekirjat. Sitten on itse näyttö. Kun hyvän näköinen näyttö, eikö ookin? Te, jotka ette tosiaan tiedä, niin tää laitehan on tosiaan live-laite. Jos olette tottunut kuulemaan Active Targetia vaan, niin tää on yhtä lailla myös live-laite. Panturi, tämmönen panta, sanonkin, kaikuluotaimelle teline, vähän virtakaapelia, paljon erilaisia muita pikkuosia, mitä sitten kiinnittämiseen tarvitaan. Mullahan tää laite on siis menossa kelluntarenkaaseen kiinni. Eli tässä on kaikki, mitä paketin mukana tulee. Näitä kaikkia pussukoja mä nyt vielä lähden avaamaan. Täällä on lähinnä ruuveja ja kiinnitystarvikkeita. Ja sitten täältä yhdestä löytyy muun muassa sulake. Ja tässä tosiaan on kyseessä live-laite. Vähän niin kuin Active Targetti. Että jos joku ihmettelee mikä tää on. Mutta tässä on se ero, että tässä ei tule sitä blackboxia. Tää toimii ilman blackboxia. Mikä mun mielestä on ihan siisti juttu, koska blackboxikin on aika iso kuitenkin. Ja taas ylimääräinen laite asennettavana. Ja kaikki, jotka kiinnostaa tämän käyttö, niin mä aion tehdä tästä 2 muutakin videota vielä. Yksi video on sellainen, missä mä asennan tämän mun kelluntarenkaaseen. Ja toinen video on, miten mä käytän tätä kelluntarenkaassa ja millaista kuvaa tuolta tulee ulos. Eli muista ottaa 2 kanavaa seurantaa. YouTubesta Kalassa Maxin kanssa kanava ja TikTokista Kalastuksen valvoja Max. Niin näihin mä päivittelen tietoja sitten tästä lisää ja uusia videoita. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas. Se on moro!